mitä ongelmia, mitä ratkaisuja, mutta saa tämmöinen niinku full package kaikkea viisautta mitä jakaa. Pitäisi enemmänkin tehdä tällaisia mitä muttakille kuuluu podcasteja. Vielä yksi, mennään ihan kivempiin kyssäreihin, mutta vielä yksi tosi semmoinen vaikea, ehkä yhteiskunnassa tosi riitaisa kyssäri, mikä saattaa ehkä aiheuttaa mellakoita tai väkivaltaa. Riot. Kuuluuko ananas pizzaan? Mä tiedän, tässä vaiheessa yleensä mä sanoin, että seuraava vieras on tää ja tää henkilö, mutta tässä jaksossa meitsi on vieraana Khan Visionis ja mua haastattelee Gurman Saini. So please give it up for my man, Gurman. Moikka ja tervetuloa hyvät Khan Vision podcastin kuulijat tähän podcastin juhlajaksoon. Mun nimi on Gurman Saini, teidän ystävä myöskin ja myös muttakin ystävä ja muttakin. Tänään sun Khan-podcastin 1V-jakso. Mikä fiilis? Aika on mennyt nopeasti. Paljon on ehditty tekee asioita. Aina voi tehdä asiat paremmin, mutta tiedätkö, so far so good. Pitää olla, niin kuin, pitää olla itsekriittinen, mutta pitää myös osa antaa itselleen anteeksi. Tiedätkö, niin kuin, just, aina ei ehdi tehdä kaikki asioita, mutta tiedätkö, yrittää parhaan. I'm feeling blessed. Kiitti, kun kutsuit mut tänne Khan Visioniin. Mä ajattelin, mä en sano sulle tervetuloa, koska mä oon kinda sun paikassa, mutta se miksi mä oon täällä muttakin on se, että sä oot tässä vuoden aikana nostanut meidän tarinoita ylös. Tää varmasti kuulijoiden joukossa todella monta, jotka on käynyt tässä samassa kämpässä haastateltavana. Ne on päässyt nostamaan niiden omia tarinoita ylös sun kautta, mutta tunnetaanko me sut? No, ei. Ainakin kasvu on tuttu, jos te ootte käynyt Khan Visionissa, kyllä varmaan sitä kautta, mutta mä pyrin siihen, että tiedätkö, mä oon ainoa niin kuin sellainen tekijä siinä podcastissa, joka on jatkuvasti mukana siinä. Niin kyllähän siinä ehtii vähän höpötellä itsestään. Mä pyrin siihen, että mä en sano hirveästi liikaa mun ajatuksia, koska se vieras ei välttämättä tule heti seuraavalla viikolla, vaan saattaa tulla ehkä kuukauden päässä tai vuosien päässä, tai ehkä ei ikinä. Eli käyttäytykää. Mutta tänään hei sun vuoro, ja me ollaan tässä Khan Vision podcastissa tällä hetkellä. Mistä tämä podcast-idea lähti ja miksi juuri podcasti? No lyhykäisyydessä mä voin puhua tästä niin kuin loputtomiin, että et keskeytäviä pistä, niin mennään vaan seuraavaan myös aiheisiin sit oikea aikaa. Mutta se alkoi siitä, mistä se alkoi? Niin me hengattiin mun kaverilla ja sitten me katsottiin YouTubea ja sitten me oltiin silleen, samaan aikaan mä olin järjestöissä ja mä joudun esiintyä tosi paljon. Pienestä lähtien mä oon joutunut esiintyä. Et mun esityskammo, semmonen pahin kammo on lähtenyt sus 6V-nä pois. Mm. Kun faija on imaami ja sit joutuu laulaa uskonnollisia lauluja tai resitoida Koraniin juhlissa ja niin edelleen, niin sit siinä vähän niinku, ne ei oikein miettinyt miltä musta tuntuu, mutta it's fine. Kun on kasvatus. Joo, ja sit tietsä niinku, se oli tosi epämukavaa, mut nyt kun mä katson taaksepäin, mä oon tosi kiitollinen noista ajoista, että monet ei vaan saa sellaista ympäristöä, että ne joutuu, tietysti, ihmisten eteen. Mä oon niin kuin joutunut pienestä lähtien, okei, mä en ole mikään feimi. Mun faija on silleen, että okei, yhteisö on silleen feimi, mutta sekään ei ole oikeasti mikään feimi. Mutta siinä on ollut tietty yleisö, siinä on ollut se 200 ihmistä, niin kuin lapset ja naiset, miehet, kaikki mukaan lukien. Niin sekin on yleisö ja sekin on paine. Ja sitten joutunut vähän niin kuin paineen alla tekemään duunia, niin silloin niin kuin paineen alla tulee timantteja. No mä en ole vielä timantti, mutta on the way there, I would say. Oliko se luontainen vaihe lähteä podcastiin lähteä vai? No siis sit siitä mä menin järjestömaailmaan ja sitten siellä mä edustin niin kuin Nuoret Muslimit ry:tä kaikkialla. Ja sitten mä huomasin, että hey, I'm pretty good at this. And I'm not being, tiedätkö, että mä en ole mitenkään ylimielinen, mutta mä niin kuin huomasin, että mä oon hyvä siinä. Mutta silti mä en jotenkin hyväksynyt, että toi on mitä mä teen. Tiedätkö, mä meinaan? Että se oli silleen, että okei, no mä haluan kuitenkin IT-insinööriksi ja mä haluan bla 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 tehdä muita asioita. Normaalia asioita, ei mitään tällaisia pelleilyä. Ja sitten yhdessä vaiheessa mä aloin vaan miettiä, että hei, miksei vaan tehdä YouTube-kanavaa? Niin, mä aloitin Snapchatin ja mä poistin sen kyllä, koska se vei liikaa niin kuin aikaa mun elämästä. Ja mä oon vähän semmoinen somekriitikko, vaikka mulla on Instagram ja niin edelleen, mutta se on kuitenkin tätä podcastia varten. Muuten mä
pyrkisin niin kuin tietyllä tavalla lähteä pois. Ja siitä mä oon puhunut aika paljon, miksi. Mutta tota Instagramissa mä aloin tekemään, Snapchatissa mä aloin tekemään sellaisia vlogeja periaatteessa, niin kuin pieniä snappeja. Hei, mä oon menossa tänne ja tälleen, ja sitten mä tein niin kuin mun mielestä kivoja kuvia. Ja sitten mä tykkäsin valokuvaa kännykällä, ja sitten mä ajattelin, että hei, miksei alkaa tekee jotain video, audio-video, niin kuin editointia, tällaisia näyttelyitä, vlogeja mä aloin miettiä. Ja sitten siitä meni 3 vuotta melkein, kunnes mä aloitin tekemään mun ensimmäisen vlogin. Et mä ostin kameran, siitä meni vielä 3 vuotta. Mä tein tosi paljon niin kuin kuvaa, editointia ja mä dikkasin siitä. Siinä oli jotenkin se, että sä saat jonkun taiteen ja sä voit näyttää muille ja muut ihastuu. Ja tiedätkö, sä saat siitä, niin kuin, sä saat tunteita herättää ihmisissä ja sit sä oot silleen, wow, this is really nice. Miten se tavallaan, kun tuossa vloggaaminen on tavallaan sun arkea, mutta näissä podcasteissa on yleensä ollut jonkun toisen tarina. Miten toi resonoi sun elämässä? Joo, ja sit taas vielä silleen, sit kun mä aloin tekemään noita vlogeja yhtenä niin kuin maanantaina, ei, sunnuntaina itse asiassa, mä olin silleen, että tiedätkö mitä? Mä katson videon, missä Casey Neistat, shout out to Casey Neistat, eikin varmaan kuule musta ei mitään, mutta still, iso mentori, maailman parhaimpia vloggaajia, ja se kertoo, että mikä on tärkein vlogissa. Vlogissa tärkein on tarina. Sä kerrot jonkun tarinan, ja kaikki muut pitää tukea sitä tarinaa. Kaikki shotit, mitä sä otat, pitää tukea sitä tarinaa. Sä sanoit, että jos sulla on tosi hienoja shotteja, mutta sulla ei ole mitään tarinaa siinä, niin siinä ei ole mitään merkitystä. Mutta jos sulla on hyvä tarina ja huono shotteja, niin se ei edes haittaa, koska sulla on joku tarina siinä. Ja sit se, mä katsoin sen vlogeja, tälleen oli safkaamassa, tiedätkö, perus. Ja sit mä olin silleen, että tää kaveri teki vuoden ajan, joka päivä yhden vlogin. Mä olin silleen, mitä jos mä teen viikon ajan ton homman? Ja sit mä ajattelin, että ehkä kuukausi joku päivä. Niin sit mä olin silleen, että okei, 6 herään aamulla ja se vlogi on just sellaista. Nää ei ole julkaistu minnekään. Ehkä joku päivä mä julkaisin. Mä heräsin ja mä olin silleen, että mä vihaan aamua ja mä vihaan juoda vettä, mutta tietysti pitää juoda vettä. Mä selitän jotain tyhmiä asioita ja sit mä vaan tein sitä. Ja sit mä huomasin, että joka päivä mä kehityn joissain asioissa ja parannan joissain asioissa. Mut sit tuli kuitenkin stoppikohta. Mä olin silleen, että hei, tää on liian, esitänkö mä tässä nytten vaan esittämisen takia, vai onks tää oikeesti minä? Onko se aito ihminen siinä? Niin, onks mä aito, koska aitous on semmoinen asia, mitä me halutaan myydä. Kaikki brändit haluu, yksi arvo, mitä ne haluaa, on, että we are real, me ollaan aitoin. Ja sit mä aloitin kamppailulajin, niin kuin lyhykäisyydessä mä aloitin kamppailulajin tainyrkkeilyyn mun serkun kanssa. Shout out to Zubair, Niloy Khan, The Genghis Khan, bad boy. Ja sit sitä kautta mä aloin katsoa tosi paljon MMA:ta, Khabibin ja Conorin fight oli just silloin tulossa. Se oli helppo lähteä messiin, koska Khabib on aika semmoinen muslimiedustaja. Vaikka mä en sanoisi, että se edustaa kaikkia muslimeita, mutta siis totta kai tuntuu hyvältä, niin kuin my boy, tiedätkö, niin kuin, että yrittää olla sellainen hyvä, positiivinen roolimalli. Ja sit lyö semmoisen tosi ylimielisen niin kuin vastustajan, joka vähän, en mä tiedä, musta tuntuu, että se on cocaine talk, mitä toi Conor tekee. Mutta anyway, ei mennä siihen. Ja sit mä aloin kuuntelemaan Joe Roganin, niin se puhuu paljon niin kuin erilaisten asiantuntijoiden kanssa ja taistelijoiden kanssa. Ja mä tykkään kaikista eniten, kun se puhuu kamppailulajien tai MMA-taistelijoiden kanssa. Koska siinä mä näen, että ne on myös ihmisiä, niillä on vaikeuksia ja ne yrittää taistella niiden vaikeuksia. Ei pelkästään siinä ringissä, mutta niillä on niin paljon asioita, mitä ne käy läpi. Ja sitten niin kuin ylipäätänsä ihmiset, jotka tekee ja yrittää saavuttaa asioita ja yrittää kehittää itsensä, niin kuin hioa jatkuvasti sitä timanttia vielä paremmaksi. Tai en mä tiedä, onko toi mikään sanonta. Niin sitten mä olin silleen, wow, toi on niin siistiä, puhu tollaisia asioita. Ja sit mä aloin miettiä, että mulla on ihmisiä ympärillä, jotka tekee hienoja asioita, että miksi mä en pystyisi tehdä tuota samaa juttua. Ja tossa mä en paljasta itsestäni liikaa siinä mielessä, että me puhutaan asiasta. Mä oon kyllä paljastanut aika paljon itsestäni, jos mä katson nyt taaksepäin, mut tiiätkö, it is what it is. Ja sit pikkuhiljaa mä aloitin taas niin kun ottaa sen vlogin, koska mä en kokenut, että mun pitää tehdä joka kerta vlogi tyhjästä päivästä, vaan mä voin nytten miettii sen asian loppuun. Okei, mä meen Biohack Centeriin, mä haluan kokeilla tätä. Tämän vlogin tarkoitus on kertoa tästä kokemuksesta. Niin mulla ei enää sitä painetta, että hei, joka viikko pitää tulla jotain. Joka viikko mun pitää väkisin tehdä jotain. Vai enemmänkin, että jos tulee jotain siistejä kohtiin, niin sit mä teen vlogin siitä ja jos se on hyvä, niin sit se on hyvä. Niin me ei nähdä sua enää pesemässä hampaita juomassa vettä sun vlogeissa. Onks mä tehnyt sen lasi? Vanhoista, mä mietin, ootko? Itse asiassa mä olin miettinyt sitä, mut en. Mun hampaat ei ole niin siistiä katsottavaa, se on who knows, mutta se oli stereotyyppinen vlogi, mutta miten sä, oot sä sitten Suomen Joe Rogan?
I mean, mä oon tosi otettu, ja tietyllä tapaa joskus mä oon myös sanonut niin kuin off camera, ei tätä voi sanoa niin kuin kameraa edessä, tiedätkö? Mutta at the same time, mä oon niin kuin miettinyt itteeni, että haluuks mä niin kuin oikeasti yrittää olla toinen henkilö täysin. Mä tykkään, meillä on tosi paljon samanlaisia kiinnostuksen aiheita Joe Roganin kanssa, ja mä oon saanut tosi paljon vaikutteita hänestä, mutta kuitenkin mä yritän olla oma itteni, mut kyllä mulla on tosi paljon niinku vivahteita, ja Joe Rogan on tosi hyvä puhuja. Niinku, ja yksi niinku vaikeimpia asioita, mitä ihminen voi tehdä, on pitää puheita ja viihtyisää puhetta ja merkityksellistä puhetta. Ja sitten jos sä katsot myös Joe Roganin stand-up-komediaa, niin se on oikeasti tosi fiksusti tehty. Stand-up-komedia on mun mielestä niinku yksi vaikeimpia tapoja puhua, koska siinä sun pitää saada tietynlainen reaktio ihmisestä ulos. Jos sä pidät luennon, sun ei tarvi, se luennon tarkoitus on käydä tiettyjä asioita läpi. Ja hyvä. Joo. Mut sit pitää niinku semmoinen hyvä puhe, mikä on viihtyisää, opettavaa ja inspiroivaa. At the same time, ihmiset nauraa, itkee, tiedätkö, jää miettii, pohtii. That's what's up, tiedätkö. Ja sen takia mä halusin myös itse kokeilla stand-up-komediaa. Vaan sen takia, että se on haastava aihe. Se on haastava juttu, mitä niin kuin ihmiset tekee. Toivottavasti me nähdään sut myös sen stand-up-komedian parissa ja päästään nauramaan sitä kautta. Mutta mennään enemmänkin ehkä tavallaan sun elämään tässä. Me kaikki halutaan varmaan tietää, kuka tämä äijä on, joka aina haastattelee meitä ja on siisteissä paikoissa ja pyörittelee siistejä hommia. Muttakin sä et näytä peruskantasuomalaiset ainakaan tässä tälleen, niin kuin, näytät enemmänkin multa, että oleks meitä vanhoja veli, jotka on kadonneita, mutta sulla on tausta Bangladeshista, eikö näin? Mm. Oot sä syntynyt Bangladeshista vai missä synnyit? Mä oon syntynyt Jyväskylässä, että mun isä tuli opiskelemaan Jyväskylän yliopistoon ja sit mä synnyin jossain vaiheessa siinä, näitä alkuvaiheessa. 89 tuli faija Suomeen, äiti tuli 92 ja mä synnyin 92. Okay. Eli Jyväskylä, Keski-Suomi. Keski-Suomi, siellä elättiin joku semmoinen, en mä edes muista, mutta Espoossa mä olin jo 5V. Okay. Ja faija teki moskean sinne Jyväskylään ja sit faija on ollut niinku siitä lähtien tosi, faija on tehnyt muutamaa moskeja, jotka pyörii jo. Ja yksi on, niinku, mitä se pyörittää nyt tuolla Vallilassa, joo onko se Vallila, Sörkän Vallilan välissä jossain siinä kohtaa. Niin kuin mun isä on sellainen, tiedätkö, ensinnäkin mä oon tosi kiitollinen mun vanhemmille, että ne on, yksi iso syy, miksi mä oon tällainen, mikä mä oon, on mun vanhempien takia, että ne on tosi sosiaalisia, ne ottaa muut ihmiset huomioon ja tekee yhteisön eteen paljon duunia, näkee vaivaa, tiedätkö, ja ne on tosi vieraanvaraisia. Niin kuin, nämä on tullut suoraan mun vanhemmille, tiedätkö, it's not me that much. Ja sitten on itse joutunut olla siinä ja sitten viihdyttää just, tiedätkö, vieraita. Kun on tullut himaan, faija ei ollut ehkä himassa ja sit mutsi on tehnyt ruokaa ja sit on tullut joku vieras. Sit se on silleen, hei, me ei puhu ton sedän kanssa. Hostaamaan sinne. Joo, hostaamaan ja sit oikeesti joutui niin olla silleen, joo, hei, mitä sä teet? Sit se sitä selittää jotain IT-juttuja. Sä oot silleen, okei. Sit sä vaan kysyt siitä ja sit niin kuin, mä pääsin aika helposti niin kuin aikuisten keskusteluihin. Ja nyt kun katsoo taaksepäin, niin mitäköhän ne on kelannut musta? Miten sä oot muuttunut sit ihmisenä? Se poika, joka syntyi Jyväskylässä, tuli Espooseen nuorena, isä teki uskonnollista työtä, oli yhteisön tykätty henkilö. Sä joudut ehkä vähän väkisin siinä olemaan semmoinen niin kuin plan B tavallaan, tai niin kuin kakkostyyppinä. Mitä se opetti sulle? Miten sä oot muuttunut siitä tähän mennessä? I mean, se juttu on silleen, että kun sä oot imamin poika, niin sä saat tietynlaisen leiman. No, positiivinen tai negatiivinen. Meitä kaikki leimataan tietyllä tavalla. Että tää ei ole mikään semmoinen uhrautuminen. Tai mä en tykkää itse niinku puhua. Ihmisillä on vaikea. Toisilla on vaikeampaa kuin toisilla, mutta kaikilla oikeasti meillä on vaikea. Kaikilla on niitä hetkiä, jos me mietitään silleen, että kuka mä oon ja mitä mun pitäisi tehdä. Nämä on kuitenkin ne fundamental question. Nämä on niitä peruskysymyksiä. Kun mä kasvoin, niin mä kasvoin tosi uskonnollisessa piirissä ja niin sitten uskonto tuli tosi luontaisesti. Mä huomasin, miten tämän nyt sanoisi? Mä totuin siihen rooliin, että me autetaan yhteisöä, järjestetään tapahtumia, juonnetaan tapahtumia, tiedätkö, lauletaan tapahtumissa ja näin edelleen.
Sitten tuli tietenkin koulu, ja koulussa näille ei taas mitään merkitystä. Koulu on taas oma niin kuin ekologia tai ekosysteemi. Siinä ei mitään merkitystä, mitä tapahtuu moskeelti, että se on koulussa. Tietenkin siinä mielessä, että okei, sä oot muslimia niin edelleen, ja sitten ehkä on muita muslimilapsia. Mutta sitten koulussa, jotenkin koulu oli semmoinen vapaus, että siellä ei tarvinnut enää pitää sitä uskonnollista juttua päällä niin paljon. Niin koulussa mä yritin olla vähän semmoinen paha poika, gangsteri, tietsä, hakee huomioon sellaisille, ei gangsteri, mutta semmoisella, tietsä, pelleenä. Kovis. Joo, tai mä tykkäsin siitä huomiosta, minkä mä sain eri paikoissa. Niin sitten mä halusin myös sitä huomioon koulussa, ja sitten mikä on helpompaa, niin kuin yksi helpoin tapa saada huomioon on vaan luokan pelle puhuu. No, mut yksi asia, mikä on niin jatkuvasti pysynyt tähän asti, että mä puhun tosi paljon, ja mä oon ihan skidistä lähtien puhunut. Mä oon lentänyt niin monesta tunnilta ulos, mä säälin mun opettajia, tiiätsä. Mä oon lentänyt niin monesta tunneista vaan ulos, vaan sen takia, että mä puhun ja mulla on aina jotain selitettävää, mulla on tarinoita, tiiätsä. Ja mä oon vielä sellainen ihminen, niin kuin, ja vieläkin, että mä saatan oikeasti uskoa niin kuin ihmisten kusetuksiin. Okay. Joku mun frendi saattaa kusettaa, joo, tiiätsä, meidän naapurin sivaa sinne yksi äijä tuli aseryöstö. Mä oikeasti. Sitten mä menen niinku luokkaan. Tiedätkö, mitä mun kaveri sanoi, että siellä on kuulemma tullut tommonen aseryöstä ja tälleen. Sitten kaikki on silleen, yeah right. Ootko sä nyt ihan varma, että sun kaveri ei huijannut? Mä silleen, no miksi se huijais? Niin. Ja sitten myöhemmin mä sain tietää, että se huijaa. Ja sitten silti mä uskon jengiin, tiedätkö, liian helposti. Mutta sanoit siitä, että kun sä menit kouluun, se oli ihan eri ympäristö ja vapauduit siitä uskonnollisesta roolista, niin oliko se, mitä sä halusit? Vai oliko se vaan semmoinen ihan uusi ympäristö, missä sä tykkäsit? Vaihtelu oli ihan kivaa ja sitten niinku jatkuvasti niinku etsii omaa identiteettiä. Tuo on yksi niinku semmoinen asia, mitä me tehdään ihmisenä ylipäätänsä. Ja sitten kun mennään yläasteelle ja niin edelleen, niin sit mä otin semmoisen tietynlaisen räppärijutut. Oli tosi siistiä. Ensinnäkin rap-musiikki on tosi hieno juttu. Mä tykkään kuunnella tosi paljon rappia, mutta mä kuuntelen kaikenlaista musiikkia. Mutta rap on yksi niinku semmoinen kulmakivi ja tietyllä tapaa pystyn samaistumaan siihen kulttuuriin. Ja sitten puhutaan straglaamisesta, puhutaan, että asiat on vaikeat. Sä oot teini-ikäinen, se puhuttelee tosi paljon. Niillä on hienot vaatteet ja niin edelleen. Ja sitten mä otin tosi semmoisen räppärin rooli itteeni. Tiedätkö, joo. Tiedätkö? Ja sitten se ei ollut sitä siihen aikaan 2000-luvun rappi, vaan mä menin niinku NWA tai tällaiset, tiedätkö, niinku tosi semmoista thug. Tiedätkö, Itä-Helsinki ja tälleen. Mut mä olin taas silleen, että mä olin kuitenkin 8 himas ja 9 himas, tiedätkö? Mä olin se pihagangsteri, tiedätkö, olevinaan. En mä tiedä, mitä mä edes ajattelin silloin, mut sit piti olla 9 himas, tiedätkö? Että mä en ikinä mennyt minnekään nosturiin tai gloriaan tai tollaisiin paikkoihin. Vanhemmat on kovempia gangstereita kuin meni. You don't mess with the bigger gangster, right? Yeah. Mut siis yläaste oli mun mielestä hauskin aika, mitä mulla oli. Mutta mä olin kaikista niinku... Miten sanois? Mun keskiarvo oli joku 6. Ja sen jälkeen mä menin 10. Ja 10 mulla oli vähän niin kuin Eminemin se yksi, se oli se your last chance, tai mitä se lose yourself. Yeah. Mä muistan, mä kuuntelin sitä kans silloin. Ja mä olin silleen, hey, this is my last chance, jos mä haluan mennä lukioon. Mm. Koska tietenkin vanhemmat oli kouluttautunut yliopistossa, niin itselläkin oli tarve mennä sinne. Ja se on semmoinen asia, mikä on ollut hyvä. Mut so far... It's been a crazy ride. Mm. Muttakin ollaan kuultu sun lifeista tähän asti, mutta... On vielä paljon tarinoita ja twistejä, mutta mä yritän lyhentää tätä niin paljon kuin mä pystyn. Simple life, mutta sun tausta, sulla on taustaa Bangladeshista. Ootko sä käynyt paljon siellä? Kyllä mä oon käynyt 10 kertoja, ellei enemmän. En mä niinku osaa laskea ihan pienestä lähtien, mutta semmoisen 2-3 vuoden välein yleensä. Itse on käynyt. Onko sinulla tullut paljon sille sukulaisia siellä? Onko teillä paljon porukkaa niin kuin omia sukua siellä? Vai joo, miten? Meillä on paljon sukulaisia. Se on myös semmoinen hyvä ja ikävä asia myös tietyllä tapaa, koska pitäisi käydä kaikkien kotona ja pitäisi käydä kaikkien luona ja kaikilla on niin kuin odotuksia ja niin edelleen. Mutta taas mä ymmärrän mun vanhemmille se maa tarkoittaa jotain muuta, mutta mulle se tarkoittaa... Mulle se on uusi asia. Mulla se on semmoinen asia, mistä mä haluan oppia ja mä haluan ymmärtää. Ja se on niin kuin jokainen pienikin asia saattaa olla mulle sille wow, tiedätkö, että ai tällaista täällä on ja mikä toi on. Mutta sitten mun vanhemmille se ei ehkä ole, koska ne on kasvanut siellä. Miten tavallaan tässä, ootko sä kotona kasvanut Suomessa, kotona kasvanut tavallaan sellaiseen
niin kuin molempien kulttuuriin, vai oliko tämä sellainen, niin saat sä bangladesilaisen kasvatuksen, vai saat sä suomalaisen kasvatuksen, vai näin stereotyyppisesti? Mä saan tosi islamilaisen kasvatuksen, mä sanoisin, enemmän kuin bangladesilaisuus, koska meidän perhe on niin kuin tosi aktiivinen uskonnon suhteen, niin meillä ne uskonnolliset perinteet oli ykkös siellä, sitten bangladesilaiset perinteet, sitten ehkä suomalaiset perinteet. Tuo on vaikea sanoa, koska mä oon aika suomalainen tietyllä tapaa. Niin, tuo on tosi vaikea niin kuin määritellä, miten sen näkee ja miten jokainen näkee sen asian. Mutta mä sanoisin silleen, että suomalaisissa asioissa mä oon silleen, että mä jonotan hiljaa ja en viiti tähän, niin kuin, en ehkä ihan lähde puhua kenelle tahansa tuntemattomille, ellei se ole, niin kuin, ellei se ole mun tavoite, että mä menen jollakin randomille puhuu. Niin tollaiset on aika suomalaisia piirteitä. Me syödään tosi suomalaista ruokaa myös kotona. Et me syödään bangladesilaiset, mutta sitten me saatetaan tehdä niin kuin, suomalaisia keittoja tai suomalaisia ruokia, koska... Niin kuin, niin. Säkin maustat sun uudet perunat kesällä. Joo, toisin sanoen pistetään vähän karriin. Siinä on aina kuitenkin semmoinen bangladesilainen twisti, tietä? Jopa nyt kun mä asun omassa kämpästi, että teen safkaa. Mä en osaa tehdä bangladesilaista safkaa täysin, mutta mulla on aina se perusti, että se semmoinen intialainen curry base, eli siinä on inkivääriä, valkosipulia, sipulia, tietä? Sitten kaikki noin mausteet, garam masala ja tälleen, sitten paistetaan öljyssä ja sitten vasta aletaan tekemään. Että se on jäänyt jotenkin, tietä? Se on osa mua. Ja mä ainakin rakastan bangladesilaiset ruuat, tietä? Kuuntelen, bangladesilaiset ei ole ehkä tietä, maailman rikkaimpia ihmisiä tai tälleen, mutta me syödään niin hyvää ruokaa. We are the happiest people in the earth, tietä? Just because of that. Miten tavallaan, kun sulla on tää... Tavallaan kaksi kulttuuria, ehkä kolmeekin, jos miettii vaikka ismailaista kulttuuria siinä kolmantena, niin ootko kokenut rasismia yhteiskunnassa? Joo, mutta sitten pitää taas olla kriittisiä siinä mielessä, että kuinka paljon se on oikeasti rasismia ja kuinka paljon se on mun tyhmyyttä. Nyt jos opettaja heittää mut luokasta ulos ja mä oon silleen, ja mä muistan, mä olin yläasteen silleen, mun mielestä oli vaan hauskaa, koska mä näin heti, kun mä sanoin opettaja rasistiksi, niin se opettaja jääty. Tiedätkö? Ja se alkoi miettiä sille. Se oli sille kriisi. Se oli sille, oh my god, onko mä oikeasti rasisti tässä? Tiedätkö? And poor teachers, tiedätkö? Mä oikeasti niin kuin, anteeksi kaikissa mun hölmöilystä ja näin. Niin niille se oli niin iso juttu. Ja mä saatan vaan sanoa sen, tiedätkö? Ihan vaan läpällä. Tiedätkö? Mun mielestä se oli vaan hyvä läppä ja ne ei pystynyt sanoa sille mitään. Joten siinä on sitä. Mutta sitten varmasti... Jonkun verran sitä löytyy, joskus sitä tulee niinku ihan tuntemattomilta, niinku junassa. Mä muistan kerran, mä olin mun siskon kanssa junassa ja yksi vanhempi rouva, ei niinkään vanha, ehkä joku 5-60, niin alkoi vaan niinku haukkuu niinku mua ja mun siskoa ja sitten sanoi, että sä viet kaikki työt. Tiedä, että te olette työttömiä tälleen. Mä olin silleen, hei, mä oon Mäkis duunissa, tässä on mun Mäkkikortti, että on hiljaa. Ja sitten se nainen on silleen, no niin, sä veit Suomen niin kuin, työpaikan. Mä olin silleen, Mäkki ei ole kyllä suomalainen, että se on ihan ulkomaalainen. Mm. Sitten se on silleen, ei me tarvita mitään Mäkkiä. Mä olin silleen, että okei, jos sanotaan, että niin kuin tehdä kauppaa ja ylipäätänsä, koska mun näkemys oli, mä olin lukiolainen, mä olin silleen, että miten sä voit sanoa, että tehdä ulkomaalaisten kanssa niin kuin, yhteistyötä on huono asia. Sä syöt banaania, toi banaani ei kasvanut Suomessa. Sä syöt omenaa, toi omenakaan ei ole hyvin todennäköisesti kasvanut. Kahvi, tietsä. Niin kuin, että okei, lopetetaan nyt ulkomaalaisten kanssa tekemään kauppaa. Katsotaan, mitä täällä Suomessa sit syödään. Ei millään pahalla, tietsä. And we all need each other. En mä sano, että niin kuin, Suomi tarvii muita, vaan me kaikki tarvitaan toisemme, jotta me voidaan voida hyvin ylipäätänsä. Niin it was really weird. Ja se pisti niinku, sellaiset kokemukset pistää aina miettiä silleen, like, ah, do I belong here or what not. Mutta toisaalta, tiedätkö, nyt vanhempana kun katsoo sitä asiaa silleen, että ihmiset on tosi epävarmia. Epävarmoja monesta asiasta syystä. Ja yleensä, jos sä katsot ne, jotka on rasistisia, niin yleensä niillä menee tosi huonosti. Ne itse töissä ja ne niinku kamppailee siitä resursseista. Oh. Mainoskatkos. No. Mutta siis mun pointti vaan silleen, että epävarmat ihmiset käyttäytyy epävarmalla tavalla. Miten tavallaan, muutenkin sä kävit sun koulutuksen, sä valmistuit itse insinööriksi ja teet niitä hommia. Eli sä oot tehnyt sun vanhemmat erittäin proud because son has become an engineer, Evan. Vitsi. Mutta sulla on myös tausta järjestömaailmasta, eikö näin? Joo. Kerro siitä vähän meille lisää. Oh, that's a story for another time, mate. Mut siis, koska jokainen näistä vaiheista on, mä voisin puhua tosi paljon, ja sen takia mä yritän jotenkin niinku kiteyttää tämän. Siinä iässä, kun mä
valmistuin lukiosta, oli lukion vikoilla vuosina, niin silloin mä sain semmoisen, mä hyväksyn sellaisen tietynlaisen identiteetin, että hei, mä oon niin kuin muslimi ja mun pitäisi käyttäytyä niin kuin muslimi. Olla hyvä ihminen, tiedätkö, ja olla uskonnollisempi ja niin edelleen. Sait vai loit itsellesi? No siis mä tulin siihen johtopäätökseen, koska tiedätkö, mä kävin kotibileissä, mutta tiedätkö, en mä voi juoda siellä. Mm-hmm. Mitä mä teen siellä? Ja sit niin kuin, että okei, mä ymmärrän mitä muut mun luokkalaiset tekee, mutta at the same time, I just felt that that's not my place, tiedätkö, niin kuin, että tuossa on jotain muuta. Ja sitten sain semmoisen uskonnollisen herätyksen, niin sanotusti. Ja itse asiassa puhuin mun kaverin kanssa tästä edellisen iltana. Se sai myös samanlaisen, että se alkoi miettiä niin kuin, omia tekemisiään ja niin edelleen. Mutta se on tosi hyvä, niin kuin reflect on your past. Ja sitten mä sain semmoisen inspiraation ja sitten sen jälkeen, en mä silleen muuttunut ihmisenä, ehkä ulkonäköisesti, mutta sitten mulla oli myös tarve niin kuin muuttaa. Mä silleen, you know what, I'm gonna grow a beard. Ei semmoinen fashion beard, vaan semmoinen beard. Ja sitten, että mä aloin niin kuin, miettiä islamia niin kuin aktiivisemmin ja niin edelleen. Ja siitä, ja sitten mä aloin näkeä myös ihmisiä, jotka on aktiivisia uskonnossa ja vaikuttamisessa, yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen. Ja sitten mä aloin miettiä, mä aloin puhua oikeasti tosi monelle, että hei, me tarvitaan jotain isosta toimintaa, tietysti meidän nuorille, tietysti nuoret, mä haluan, että niin kuin musliminuoret, että ne tietäisivät, tietysti niiden omasta uskonnostaan. Tietysti, harjoittaako ne vai ei, tietysti, mutta mä haluan, että ne oikeasti, niin kuin, koska uskonnot, kaikki uskonnot haluaa kuitenkin, että ihmiset on aktiivisia ja tuottaa lisäarvoa yhteiskuntaan, niin mä oon silleen, että hei, meidän pitää luoda meidän oma arvo itsellemme. Tietysti, että ei me voida niin kuin, odottaa, että joku tulee antaa asioita. Tietysti, you gotta work for yourself, tietysti. Niin, ja sitten tuli nuoret muslimit ry. Ja mä en ollut itse siinä ihan alussa. Niin kuin ihan alussa, mutta mä olin sanotaan viikkoja sen jälkeen, kun se syntyi. Ja mä olin niin kuin puhunut monelle ihmiselle ja nämä ihmiset sitten aloitti sen. Ja sitten mä olin tosi ylpeä. Mä olin silleen, wow, this is what I've been waiting for. Ja sitten mä menin all in ja olin siellä about 5-6 vuotta. 2012 aloitettiin ja viime vuonna 2018 mä periaatteessa en ollut enää hallituksessa. Ennen sitä mä olin aina hallituksessa 2 vuotta, mä olin puheenjohtajana. Ja ne on opettanut mulle tosi paljon asioita ja avannut mulle tosi paljon verkostoja, että mä oon tosi kiitollinen tästä niin kuin, kokemuksesta. Ja sitten siinä on tapahtunut kaikkea ja sitten tää on niin kuin, se lopputulos, että meitsi on tällainen. Mä oon vieläkin uskonnollinen, don't get me wrong, mutta mä sanoisin, että mä oon vaihtanut kuitenkin tosi paljon näkemyksiä ja mielipiteitä asioista. Miten tavallaan, kun se oli se 6 vuoden iso hetki, millä sä olet järjestössä mukana, niin synnyttikö se sussa muuta semmoista yhteiskunnallisen vaikuttamisen niin kuin kipinää, vai oliko se tavallaan se yksi järjestö, jossa halusit hetken palvella? Eli sä et nyt lähtenyt mihinkään Lions Clubiin tai paikalliseen Martta-seuraan, you know, tiedät sellaiseen. Meillä oli tosi siistiä silleen Numussa, me mietittiin näin, että periaatteessa niin kuin tehdä asioita Jumalan tähden, niin sanotusti, ja tämä on niin kuin samanlainen konsepti, mikä on monessa uskonnossa, niin me sanottiin jo alussa, että what we want is to unite people. Meidän 3 tavoitetta olisi yhdistää, vahvistaa ja aktivoida nuoria. Yhdistää niin kuin musliminuoria, että me tehtäisiin yhdessä asioita, vahvistaa niiden niin kuin omaa identiteettiä, myös islamilaista identiteettiä, ja aktivoida, että ne olisi oikeasti aktiivisia tekijöitä, että oikeasti auttaisi, eikä vain istuisi moskeessa ja sanoisi, että me ollaan tosi hyviä ihmisiä, vaan että oikeasti go out there and give the value back. Ja sitten me sanottiin myös, kun on eri moskeet ja eri järjestöjä ja niin edelleen, me sanottiin, että hei, me tehdään kaikkien kanssa yhteistyötä, että we don't hold back what we want. Se työ on tärkeämpi, se tavoite on se työ. Kun joku tulee vaikka esimerkiksi moskeaan rukoilemaan, niin ei sitä, niin kuin sellainen normaali ihminen, ei sitä kiinnosta, ketä hallitsee sitä moskeaa, ketä johtaa sitä moskeaa, vaan he just came for God, he just wants to worship, tiedätkö, se haluaa vaan rukoilla ja lähteä pois. Tai sitten se haluaa sen hyvän. Tulee meidän Eid-tapahtumaan. Sä haluaa vain juhlia Eidiä. Ei se ole silleen, että joo, mä tuun Numun Eidiin. Jes, tää on Numun Eid. Se on hyvä, jos on sellaisia ihmisiä. Mutta tiedätkö, ihmiset loppujen lopuksi, ne jotka tulee loppukäyttäjä niin sanotusti, ne vaan haluaa hyvän palvelun. Ja meidän tavoite oli, että hei, me tehdään mahdollisimman hyvää palvelua. Ja jos jotkut haluaa olla mukana siinä, niin by all means, you know, let's do it together. Se on vähän niin kuin silleen, että se tie on se moottoritie ja sitten eri järjestöt on eri autoja, tai moottoripyöriä, tai busseja, tai rekkoja. Jokaisella autolla, jokaisella järjestöllä on oma tarkoitus, mutta
se kohde on niin kuin Jumalan suuntaan. Niin that was our philosophy and I'm really proud of that. Nuorisojärjestöjen lisäksi, niin, muttakin mä vähän googlettelin, niin löysin, että sä oot tullut semmoisessa hankkeessa mukana nimeltä Helsingin suurmoskeen hanke, jota kaikki googletavan löytää, kuinka hämärän kuuloseksi se on näytetty ja, ja kuinka se olikin yksi poliittisia suuria teemoja Helsingissä. Mm. Tai että se olisi kuntavaalien aikaa jopa, jos en väärin muista. Niin miten sä pääsit sellaiseen mukaan ja no aloitetaan siitä, miten sä lähdit siihen mukaan? No sanotaanko näin, että ne henkilöt, jotka oli siinä perustamassa tai veistää hanket eteenpäin, niin ne on tuttuja. Porukoiden tuttuja. Ja sit mä hengailen tosi paljon mun faijan kanssa ja sit nähnyt näitä ihmisiä ja sit ne on silleen, että hei, meillä on tää hanke, tietsä, sit mä olin tosi inspiroitunut, mä silleen, we need a mosque, like a proper moskeja. Ja ei sellainen vaan, että se on vaan muslimeille, että se olisi niinku kaikille, tietsä, että vois tulla sinne niinku, että siellä olisi kulttuurikeskus ja siinä olisi erilaisia palveluita, tietsä, niinku, miksi me halutaan, kato, meidän tavoite ihmisenä, jos kaikki ihmiset voi hyvin, niin mekin voidaan hyvin. Se ei ole mun hyvyydestä pois. Jos sulla on hyvä olla, se ei ole vielä mun hyvyydestä pois, vaan mulkin on silloin parempi olla, koska sulla on hyvä fiilis, tiedätkö? Sulla on hyvä olla, mulla on hyvä olla, tiedätkö? Ja se tarttuu myös eteenpäin. But enough of that philosophy, mutta siis se oli se tarkoitus, että siinä olisi niinku rukoushuone ja sitten se olisi... Me luotaisiin niinku suomalaista islamilaista kulttuuria, tiedätkö? Et se moskeijan arkkitehtuuri olisi jotenkin skandinaavista, tiedätkö? Et jotenkin niinku yhdistettäisiin nämä niinku suomalaiset... Kaupunkiympäristöä sopivat. Joo. Se oli mitä mä niinku näin siinä ja se oli tietyllä tapaa. Mutta ongelmana, niinku long story short, siinä tulee aina siinä oli niinku monta... Kaikki tahot ei digannut näistä ihmisistä ja sitten sen johtaminen olisi voinut niinku suunnitella ehkä paremmin. Mutta hei, mä opitaan näistä asioista. Mutta sitten mä älysin yhden asian. Mä älysin sen, että don't invest on materials. Niinku, älä investoi siihen niinku, itse taloon, vaan investoi ihmisiin, tiedätkö? Ja sitten niinku, periaatteessa Khan Vision is about investing in people ja tiedätkö, puhuu ihmisiin ja yrittää inspiroida ihmisiä, koska ne ihmiset tekee sen talon, tiedätkö? Millä tavalla tämä niinku uutisointi, jos kuka tahansa, joka ei ollut siinä sisällä mukana, niin näki sen siinä, että sitä lupaa haettiin, lautakunta ei hyväksynyt sitä lupaa sinne, koska näkivät sen, että rahoitus ei ollut varmalla pohjalla, tai epäilivät, mistä se raha tulee. Mm. Niin mikä oli tavallaan se insightti? Puuttuuko tästä tarinasta joku osa? Okei, no jos me mennään niin diipeihin, niin mennään vaan. No siis ensinnäkin mä en ollut mitenkään ton rahoituksen kanssa. Mä olin niinku kolmas... silleen persona, joka, mä olin se, joka pystyi pitämään hyvää PR:ää, mutta mä kirjoitin sille toimintasuunnitelman, rahoitus oli yksi kysymysmerkki. Miksi on kysymysmerkki? Koska se tulee Bahrainista. Miksi on kysymysmerkki? Tää nyt menee tähän Shia-sunni juttuun, niin Shia, joitain Shioja ollaan sorrettu Bahrainista. Nyt mä en ota sen enempää kantaa, niin toi on niinku se, mitä kleimataan siellä. Ja varmasti on, se on varmasti jonkun verran totta, tiedätkö? Koska tiedätkö, look, maailma ei toimi miten Suomessa toimitaan, tiedätkö, muualla jengi on vähän väkivaltaisempaa, tiedätkö, puolesta ja toiseen, mä en nyt puolusta ketään tai puhu kenenkään puolesta, ja tämä rahoitus on nyt niin kuin ongelmallinen. Nyt samalla tavalla, tiedätkö, nyt kun, jos sä mietit taas silleen, että joku saa ison moskeen tehtyyn, niin se vaikuttaa siihen valtakamppailuun siinä mielessä, että muut moskeijat, koska oli muut moskeijat, jotka oli sitä vastaan. Vaan sen takia, koska ne menettää sen statuksen, että niillä on isommat moskeijat. Ja sit sun pitää myös muistaa, että on muut tahoja, jotka ei niinku... On niin monta eri tahoja, jotka ei vaan digaa, tiedätkö, niistä ihmisistä. Tai sitten siitä aatteesta, tai sitten niinku siitä rahoituksesta. So, ne niinku antoi näitä syitä silleen, että okei, tää on huono idea. Mut ketään ei niinku... puhunut siitä ideasta, että okei, siellä on niin kuin, aikoo olla erilaisia liikuntapalveluita ja sitten läksykerhoja ja tällaisia asioita, tiedätkö? Niistä ei puhuttu. And that's really sad, että siitä on tullut tommonen ja että se meni pois, mutta at the same time, tiedätkö, I think we should build something from the ground up instead of up down, tiedätkö? Et siinä on... Mutta kun mä näin yhden videon, tämä oli yksi lyhyt elokuva, semmoiselle Make Some Noise -puhujayhteisön kautta, joka oli Kuka on suomalainen. Siinä yhden videon yhdessä pätkässä tai elokuvassa olet sinä, joka kertoo, että sun unelma on rakentaa
suomalainen ja islamilainen moskeija, jonne kaikki on tervetulleita harjoittamaan omaa uskontoa. Elääkö tämä unelma edelleen? Se eläs hetken, mutta sit mä aloin... Syy, miksi mä lähdin niin kaikesta järjestötoiminnasta periaatteessa mun yksittäiseen tekemiseen, ja niin tämä podcast on vaan minä. Mä päätän tässä, mitä mä teen. Mä päätän tuosta logosta. Jos olisi joku järjestelmä, niin silleen, että ei mitään tuollaista logoa. Tiedätkö, toi on ihan naurettavaa. Varmasti on jonkun mielestä. Se syy on siinä, että mä pystyn kontrolloida mun tekemisiä. Mun ei tarvi edustaa ketään. Mä edustan tässä mua. Mä en edes edusta sua. Sä pääset edustaa sua silleen, mitä sä haluut. Mä voin tehdä 3 asti duunia. Mä saan... niinku arvostukset, mä saan kaiken irti tästä, tietsä. Se, että sä teet niinku tai silleen, että okei, sä teet Jumalan tähden, mutta sit aina, tietsä, mun pitää muistaa, että järjestössä, mä en nyt mitenkään puhu numusta tässä, mutta siis aina on erilaisia ihmisiä. Kaiken kanssa sä et pysty tehdä samalla tavalla töitä, ja jotkut ottaa sua päähän eri tavalla. Ei sen takia, että niissä olisi ongelma. Voi olla, että se on mun ongelma, tietsä. Mä oon vaan pysty tehdä kaikenlaisten ihmisten kanssa töitä. Jos mä huomaan, että joku ihminen on vähän feikki, tietsä, mä niinku etännyn. Niin kuin mä vaan etännyn, tiedätkö? Mä oon silleen, okei, okay, I don't need you in my life. Mut sit niin kuin noissa uskonnollisissa piireissä, tai ihan sama missä piireissä, sä et voi vaan sivuttaa jengiä. Mut mä oon digannut siitä, että mä oon pystynyt sivuttaa jengiä, tiedätkö? Joten jos te ette näe mua enää, siinä on syy. No ei, mut siis what I'm saying is, tiedätkö, niin kuin turhaa draamaa ja tollasissa pääset vaan niin kuin pois. Niin siihen sun aikaisempaan kysymykseen sen verran vielä, että mä haluun vielä... tehän sen moskeen, semmoisen suurmoskeen. And who knows, maybe, ehkä mä teen sen, ehkä mä en tee, ehkä mun lapset tekee sit, jos mä saan lapsia joku päivä. Mutta mä koen, että jotta se projekti onnistuisi hyvin ja menisi smoothisti, ja senkin meidän pitää niinku muslimiyhteisön, silloin kun sä ansait sen jonkun asian, kun sä oot tehnyt omaa rahaa ja ostanut sille jotain, niin siinä on vaan... tietynlainen arvostus. Mutta sitten kun sulle annetaan asioita, sä et ikinä niinku tyydy siihen. Samat pätee myös mun mielestä yhteisön. Et jos me vaan saadaan rahaa ja tehdään niinku asioita sillä rahalla, me ei arvosteta sitä rahaa. Mutta jos me ollaan grindettu se raha ja suunniteltu se. Ja meidän yhteisössä on niin paljon... Suomi on niin lahjakas, tietsä, demografia. Jos sä mietit, meitä on 5 miljoonaa. Ja meillä on niinku maailmanmestareita eri lajeissa. Ja meillä on niinku huippubisneksiä, tietsä... Supercell, Nokia, tiedätkö, kaikki tällaisia asioita, ja nämä on vaan sellaisia, mitä ihmiset tietää, sitten on paljon sellaisia bisneksiä, mistä ihmiset ei ehkä tiedä niin paljon. Me ollaan superlahjakkaita, tiedätkö, niin kuin kansaa, ja myös vielä niin kuin muslimina niin kuin mä koen, että meidän yhteisöllä on niin kuin resursseja tehdä se, mutta se vaatii mielen rikkautta. Ja me ollaan, joskus meillä on semmoinen scarcity mentality, että me ollaan tosi köyhiä meidän mielestä. Vähän niin kuin rasistit on köyhiä niiden mielestä, ne luulee, että resurssit, tiedätkö, totta kai resurssit on rajallisia, mutta sun käyttäytyminen on myös resurssia. Ja siis jos käytät sitä huonosti, niin sit sekin on, sun käyttäytyminen on tosi rajallista. Ja silloin se on tosi rumaa ja huonoa. Mutta back to the point, että silloin, nyt mä vielä keskityn tähän Convisioniin ja tähän omaan tekemiseen, vlogiin ja tällaisiin. Mulla on tiettyjä asioita, missä mä yritän vielä parantua ja olla paras niin kuin, tietyissä asioissa. Ja sitten, kun mä oon valmis, ja sitten muutama mun frendi, jotka on valmiit, me perustetaan sitten moskeja joku päivä. Se ei välttämättä ole semmoinen suur. Se voi olla kellari, mutta se on se laatu, mitä sä saat. Se on se yksi huone, mutta siellä on laadukasta toimintaa. Siellä on ihmisiä, jotka voi tulla, oot sä muslimi vai et. Sä voit oikeasti tulla ja niinku avautua ja olla itteesi ja etsiä sun oma hengellinen tie, tietsä, siihen. Niin, se on paikka. Itse asiassa meilläkin päin sanotaan se, että se, missä Jumalaa palvotaan, se paikka on temppeli. Sen ei tarvitse olla ulkoa koristettu. Muttakin me ollaan nyt kuultu susta, sun elämästä, sun taustasta. Ja sulla on niin huikeita ideoita, niin mä haluan tietää, että miten sä ratkaiset yhteiskunnan ongelmat. Let's go. Kysykää. Mä kerron teille kaiken. Tää on nyt, tietenkin, tätä varmaan koko eduskunta voisi katsoa ja sitä ratkaista kaikki ongelmat seuraavan istuntokauden aikana. Kohta mä pääsen niinku Tynkkysen tähtäimiin sitten, että mä aletaan. No, katsotaan. Ensimmäinen ongelma. Köyhyys. Miten sä ratkaiset? Mä en... oikeasti osaa sanoa, mutta köyhyys johtuu monesti niinku resurssien eri tasa-arvoisuudesta siinä, että kenellä on kuinka paljon oikeuksia tiettyihin resursseihin. Pitäisi luoda
maailma ei ole ikinä tasa-arvoinen, eikä tule ikinä olemaan. Vaikka me saataisiin kaikki niin kuin samat lähtökohdat, tietysti, että kaikilta otettaisiin vanhemmat pois ja vaan lapset tulee. Sitten me ollaan fyysisesti me ollaan erilaisia. Sitten henkisesti jotkut on fiksumpia tietyissä asioissa, toiset ei. Jotkut on lahjakkaampia. Joten se on niin kuin, me puhutaan nyt tässä, että miten olisi kaikilla niin kuin tasaverran rahaa, köyhyys. Eikö se ole tietyllä tavalla niin kuin yksi niistä asioista? No siis siinä, että jos me pystytään, niin kuin, jos me keskitytään siihen, että opetetaan kalastaja kalastamaan, eikä anneta sille suoraa kalaa. Niin kuin, että mun mielestä pitäisi olla sellaisia rakenteita, missä niin kuin autetaan siihen, että jengi pystyy niin kuin löytämään sen oman juttunsa ja sitten jotenkin niin kuin luomaan lisäarvoa toisille, koska ketään ei halua olla kuitenkaan taakka. Ketään terve ihminen ei halua olla taakka toiselle ihmiselle. Ja se on tosi surullista nähdä, jos ihminen on hyväksynyt sen, että okei, mun tehtävä on nyt vaan istua ja pyytää rahaa. Joten se köyhyys ei ole aina pelkästään materiasta, että se on myös niin kuin mielenala. Tai silleen, että jos sä uskot, että siihen köyhyyteen liittyy niin moni asia, tiedätkö? Että sä voit antaa jollekin ihmiselle miljoona ja sitten se on seuraavan päivän köyhä. Mutta se ei taas johdu siitä, että sillä ei ollut rahaa, vaan se johtuu siitä, että se ei osaa handlaa sitä. Se ei osaa handlaa lifea. Että on tosi laaja kysymys. Mutta ehkä niinku panostaa sellaisiin rakenteisiin, että jokaisella on mahdollisuus aina parantaa itseään. Ja silloin, kun meillä on yksilöitä, jotka voi hyvin, niin kaikki voi hyvin. Se on aina plussaa kaikille, että joku voi hyvin. Mites luonto? Ilmastonmuutos on ollut todella pitkään. Siis ei edes näinä päivinä vuosina, vaan ihan aikaisemmin kuin ollut pitkään. Pitkä keskustelu, ja nyt se onkin esimerkiksi näiden meidän nuorten ilmastoaktiivien, Greta Thunbergin ja muiden kautta tullut enemmän esille. Mm. Miten sä ratkaiset ilmastonmuutoksen? Miten sä pysäytät ilmastonmuutoksen? Aina ongelmissa tai asioissa mä aina mietin silleen, että on asioita, mihin mä voin vaikuttaa, ja asioita, mihin mä en voi vaikuttaa. Ja on hyvä niin kuin tunnistaa ne. Koska jos mä yritän vaikuttaa asioihin, mihin mulle ei ole oikeasti mitään vaikutusvaltaa, niin sit se on vähän niinku turhaa duunia. Tossa on ovi, ja mä en käytä sitä ovea ja menen ulos, vaan mä juoksen tuota seinää päin, ja sit mä, silleen, mä yritän vaan kovemmin juosta seinää päin, niin onko siinä mitään järkeä? No mun mielestä ei. Niin samalla tavalla niinku miettii silleen, että okei, mitä mä voin oikeasti tehdä tämän asian eteen? Ja sit niinku listaa ne asiat, ja sit katsoa, niinku aloitetaan ihan, tiedätkö, on helpompi preacha. Mä voin sanoa silleen, että hei, älä syö lihaa, älä tee tota, mutta aloitetaan siitä, että okei, mikä on meidän kulutuskäyttäytyminen, tiedätkö? Paljon mä oikeasti kulutan, paljon mä oikeasti tarviin. Ja tiedätkö, niin kuin, let's just focus on ourselves. Me joskus keskitytään niin kuin, liikaa toisen tekemisiin, mutta tässä pitää myös miettiä sitä, että miten isoissa paikoissa tehdään, niin kuin, otetaan nämä asiat huomioon. Mutta sitten myös niin kuin, practice what you preach. Tiedätkö? And I don't know about the people who, jotka on aktivisteja tälleen, koska mä en ole ilmastonmuuta aktivisti. Mun mielestä se on tosi tärkeä asia ja se pitäisi ottaa tosi tärkeästi niin kuin huomioon. Ja mä oon tosi iloinen, että on ihmisiä, nuoria, jotka oikeasti niin kuin taistelee sen eteen. Mutta mä en ole sen enempää niin kuin perehtynyt. Perustiet, että se kierrätään ja tällaiset niin kuin perusasiat, mitä meillä opetetaan, kiertotalous ja tälleen. Mutta myös sekin, että kun on itse niin kuin sellaisessa tavaratalossa töissä, niin huomaa, että me luullaan, että kun me ostetaan materiaa, että se jotenkin se uusi iPhone 11 Pro, this is gonna solve all my problems. Me. Yeah, until the next iPhone comes. Tiedätkö, niin kuin, what is that? Tiedätkö, toi kertoo niin kuin sun sielun köyhyydestä. You know, you're lacking something in your spirit, you're not getting something out. Ja monesti niin kuin ilmastonmuutos ja nämäkin niin kuin liittyy oikeasti siihen taas mielenalan köyhyyteen. Ihmiset ei voi hyvin. Ne voi hyvin, että ne syö hyvää ruokaa ja niin edelleen, mutta ne ei oikeasti voi hyvin niin kuin sisällä. Et pitäisi niin kuin miettiä, että miten mä saan sen rauhan. Mutta siis ei mulla ole sellaista niin kuin parempaa teknologiaa tai tälleen, että sä niin kuin kertoo, että hei, käyttäkää tätä tai niin edelleen. Mutta siis se on tärkeä asia ja mä en ole ekspertti ton asiassa. So, mutta hyviä pointteja. Joo. Pidestä varmaan ehkä vähän kulutettu kyssäri, mutta kuitenkin haluan sun näkemyksesi siitä, miten sä kitket rasismin pois yhteiskunnasta? Niin, no tossa on taas niinku sama asia. Mitä mä voin tehdä asialle ja mitä mä en voi tehdä asialle. Nyt mä voin pakottaa ottaa jonkun rasistin kiinni ja sitten hei, älä ole rasisti, right? Sä voit aina
tehdä positiivisen vaikutelman niin kuin sellaisena henkilönä, joka saattaa kokea ehkä rasismia, kun ei ole kantaväestön näköinen, niin mä sanoisin, että todista ne väärin, koska rasistilla on tietty narratiivi, mitä se haluaa nähdä. Se haluaa nähdä, että sä teet töitä, sä oot röyhkeä, sä oot aggressiivinen. Todista nämä kaikki asiat väärin. Olemalla mukava, ei sun tarvi olla nöyrä. Sä voi puolustaa ittees, right? Mutta älä tee sellaisia asioita, mitä se rasisti toivoo, että sä teet. Kiroile, hauku, ryhdy väkivaltaiseksi, älä. On rauhallinen, kato silmiin. Tiedät, sä haluu sen huomioon, älä anna sille huomioon. Jos se tulee fyysisesti, sun luo puolustaudu. Jos se, jos joku rasisti hyökkää toista henkilöä kohtaan, mulla oli pari päivää, itse asiassa viime viikolla, että yksi somalialainen nainen, sillä oli lapsi, ja sitten yksi kännyläinen mies tuli, ja se alkoi niinku huutelemaan siinä, niin mä menin väliin, ja mä oon silleen, hei, jatka matkaa, sitten se oli silleen, en mä puhu sulle, mä puhun tälle. Totta kai se ei puhu mulle, koska mä oon mies, tiedät. Ja sit se on niinku nainen, heti ottaa niinku naiset ja lapset, tietsä, niinku sit pitää vaan tulla esille, pitää tulla niinku, mut älä tee yli, tee just sen verran mitä tarvii, et älä, niinku joskus tekemään liikaa sä vaan pahennat asioita, niinku et muut näkee silleen, et okei, ne saattaa, niinku ihmiset ei ehkä näe, kun se rasisti on niinku huutanut jotain tai töninyt, mut ne näkee, kun nyt mä tuun sinne räyhää, tietsä, ja sit ne on silleen, et vitsi, tää ulkomaalainen on tosi aggressiivinen, so, yllyttäminen. Niin, oliko toi nyt voitto? Ei. Joten, keep the end in mind. Mikä on se lopputulos, mitä sä haluat? Sä haluat, että ihmiset sanoo sille rasistille, että olet paha mies, tiedätkö, tai nainen, tai paha henkilö. Mut jos mä nyt lähden niinku lyömään tai huutamaan, niin sit ne ei kyllä saa sitä lopputulosta. Vaan se voi olla vielä pahempi, että ehkä ne, jotka ei ollut rasisteja, niin niistä tulee ehkä, ne saa ehkä sellaisia taipumuksia. Mitä ongelmia, mitä ratkaisuja, muttakin saattaa niinku full package kaikkia viisautta mitä jakaa. Pitäisi enemmänkin tehdä tällaisia, mitä muttakille kuuluu podcasteja. Vielä yksi, mennään ihan kivempiin kyssäreihin, mutta vielä yksi tosi semmoinen vaikea, ehkä yhteiskunnassa tosi riitaisa kyssäri, mikä saattaa ehkä aiheuttaa mellakoita tai väkivaltaa. Riot. Kuuluuko ananas pizzaan? Joo, mun mielestä kananas aurajuusto on ihan solid pizza, ja jos pistää vielä joku barbecue-kastikkeen siihen päälle, kyllä se on ihan kova. Mä tiedän, että monet on eri mieltä, mutta hei, I love you guys, älkää painako sitä unsubscribe button, tiedätkö? Pistäkää like thumbs down, jos te ette dykkää, it's fine. Ja, niin me voidaan luulla, että podcast oli hyvä, mutta se oli ananaksen takia. Eiks niin? Fiksua. Itä-Helsinki vai Etelä-Helsinki? Onks toi joku kysymys, bro? Pitää testaa. You testing my loyalty? How dare you? In my house? Totta kai veri vetää itään. Mä oon niinku asunut ekasta luokasta lähtien Itä-Helsingissä itikseen, sit asunut Myllypurassa ja nyt mä asun Vesalassa. All the way to the east. Huuhkajat vai leijonat? Mikä huuhkajat tarkoittaa? Siis pöllillä, niinku se on se... Onko se fudis? Jalkapallo, joo. Okei, mä en kato fudista tai lätkää, tietsä, mut hei, look. Team Finland, go for it, I guess. Tiedätkö, look, mä en edes seurannut mitään urheilua, kunnes mä aloin seuraa UFC. UFC on ainoa sellainen urheilu, mistä mä tykkään. Kyllä mä pystyn kattoo fudista, jos muut kattoo, mä pystyn kattoo lätkää. Lätkäs mä tykkään enemmän kuin fudiksessa, koska siinä on nopeampi tempo. Tiedätkö, niin että lätkäs on tosi nopea tempo, että sä joudut oikeasti silleen seuraa tarkkaan. Fudiksessa on vähän hitaampi, mutta sitten taas välillä siellä tulee nopeita tempoja. Mutta mä en ole semmonen joukkueurheilutyyppi, mä tykkään yksilöurheilusta niinku kamppailla ja tällaiset, so yeah, it is what it is. EU, hyvä vai huono asia? Totta kai on hyvä asia. Hyvä, niin me ollaan vielä. Siis se, että niinku ihmiset, se että niinku yksi ihminen ei pysty päättämään kaikkien asiasta on aina hyvä asia. Joo, se on hitaampaa, prosessi on hitaampaa, mutta se on myös turvallisempaa. Ja mä oon aika turvallinen kuski, so I like safety. Ja sen takia Suomi on tosi hyvä maa kanssa, koska täällä on tosi turvallista asua, vaikka on vähän pimeä. Lempiruoka? Lempiruoka. Mä oon aika foodie guy. Mä tykkään tosi paljon jälkiruuista. Tosi herkkusuu, mutta no siis joku hyvä hamppari, niinku tosi hyvä hamppari. Tai pihvi ranskalaisille. Ranskalaiset niin kuin on the
best, like I just love them, tiedätkö, että niitä voi syödä joka päivä, mutta mä yritän niinku pidättäytyä, mutta tää on tosi vaikeet, koska niinku ruuat on niin erilaisia, tiedätkö, se on silleen, kuka on sun lempihenkilö, mulla on niin monta erilaista kaveria, jotka on erilaisia, että jokaisessa on oma juttunsa, että miksi mä diggaan niistä, niin sama juttu, mutta mennään hampparille. Amppari ja ranskalaiset ja varmasti muitakin perunan ystäviä. Muttakin Khan, aivan huikeeta. Kiitos paljon, että vuoden verran meitä kaikkia hostannut. Ja kiitos, että tulit itse tähän piinapenkkiin kertomaan itsestä. Mä tietää varmaan on hankalana kertoa itsestä, kun vuoden verran muita haastatellut ja kaikkea muuta. Mutta hyvät ystävät, tässä on Muttakin Khan, teidän rakas ystävä. Minä olen Gurman Sai. Painakaa subscribe, painakaa tykkäysnappi ylöspäin. Kommentoikaa, miltä tykkäsitte, ja jakakaa linkkiä kaikkien podcast-kanavaan, kaikkeen. Let's make Muttakin Khan Vision viral. Kiitos paljon. Ei mitään, mä oon tosi otettu, ja hei, kiitos, että teit tämän. Ja, you know, the realest guy, mun mielestä yksi parhaimmista puhujista, jota mä tiedän. Ja heti kun, pakko sanoa vaan tässä loppuun niin kuin vähän gurusta. Heti kun me tehtiin meidän eka podcast, niin mä olin silleen, että mä kuulun Make Some Noisiin puhujafoorumiin. Se on yksi hanke, missä mä oon puhunut aikaisemmin, mutta long story short. Heti kun mä näin Gurun puhumassa, mä olin silleen, you know what, we need you. Tiedätkö, there is something, niin kuin, where you could, missä sä voit käyttää sun taitoja. Ja kuten me ollaan huomattu, niin jäbä on yksi legenda. So give it up for my man. Thank you, man. Yes. Mä haluan kiittää seuraavia ihmisiä. Ensinnäkin mä haluan kiittää Kimi for the beats. Jätkää sairas hyvällä tavalla. Ja kiitos Guru. Tää koko idea oli Guru. Guru oli vaan silleen, että hei, tehdään podcast, missä me halutaan kuulla sun tarinaa. Ja mä oon todella otettu. Guru, if there's anything I can do for you, let me know. Ja kiitos teille katsojille. Jos digatte tästä, niin seurakaa tykkäystä. Jos te ette digaa siitä, niin älkää tykätkö, mutta silti kattokaa. Stay blessed.